Mä törmäsin hiljattain muistaakseni Instagramissa hygieninen jooga käsitteeseen. Se tarkoittaa sellaista joogaa, josta on puhdistettu kaikki sellainen pois, mikä saattaisi olla jotenkin outoa, hämmentävää tai epämukavaa länsimaalaiselle ihmiselle. Eli joogasta on riisuttu pois esimerkiksi mantrat ja asanoiden sanskriitinkieliset nimet. Suomessakin kaikki huutaa kilpaa, että miten jooga auttaa palautumaan ja poistaa stressiä, koska se on lempeää liikettä ja hengittelyä. Mutta jooga on paljon enemmän, eikä sen ole tarkoitus olla helppoa. Sen teho stressin poistajana ja palautumisen keinona ei perustu helppouteen, vaan nimenomaan siihen, että jooga on vaikeeta. Niinpä jooga menettää just sen, minkä takia se toimii, kun se rinnastetaan venyttelyyn ja kehonhuoltoon ja typistetään yhdeksi ryhmäliikuntatunniksi muiden joukossa. Kun sä uskallat ottaa joogan osaksi sun elämää kokonaisvaltaisemmin, mitä semmoinen hygieninen jooga voi koskaan tarjota, niin jooga alkaa vaatia sulta paljon, mutta vastalahjaksi sä saat vielä paljon enemmän. Kun jooga ei tarkoita sulle enää pelkkää tunnin asanaharjoitusta kerran viikossa, vaan se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että sä pyrit sun elämässä esimerkiksi väkivallattomuuteen, totuudellisuuteen, itsekuriin ja ehkä jopa pyhään ääneen ja sen kirkastamiseen. Tämä sisältää nyt sitten esimerkiksi ne alussa mainitut mantrat. Ja teet sun joogaharjoitteluun, mutta myös sun arkeen liittyvät valinnat tältä pohjalta. Ja teet säännöllisesti joka päivä lyhyen, alkaen 10 minuutin pituisen asanaharjoituksen, koska sä haluat tehdä sen. Ja sulla on suurempi tavoite kuin stressistä palautuminen. Sä haluat vakauttaa sun mielen ja oppia hallitsemaan sitä ulkoisista olosuhteista huolimatta. Niin tällöin sä todella saat joogan syvimmän hyödyn. Eli sun mielen voima kasvaa. Susta tulee armollisempi sua itseäsi kohtaan, sinnikkäämpi ja sä kestät arjen tuomia vastoinkäymisiä ja paineita aiempaa paremmin. Ja tietty sitten kaupan päällisenä sä saat sen, että sun keho vahvistuu ja sun itsevarmuus kohoaa ja aivosumu poistuu ja nuutuneisuus poistuu. Mutta älä siis pelkää semmoista epähygienistä joogaa, johon kuuluu muutakin kuin liikuntaa. Ja siis vaikka tämmöinen asanaharjoittelu, se liikuntapuoli, on oikeasti vaan pieni osa joogaa, niin mulle itselle se tie siihen mielen vakauttamiseen on löytynyt sen kautta. Mutta kului vajaa 15 vuotta ennen kuin mä löysin ne asanat, jotka mulle todella toimii. Eli käsitasapainoilut ja ylösalaiset asanat eli inversiot. Koska kun mä harjoittelen esimerkiksi päällä seisontaa, niin mun mieli sulkee automaattisesti kaiken hälyn pois. Mä en katso ruutua, en mieti mitä ruokaa mä tekisin, en mieti mitä mä teen, milloin mä teen seuraavan koulutuksen materiaalit tai mitään työasioita. Mulla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin keskittyä vakauttamaan sekä mun keho että mun mieli. Ja vakauttamaan se mieli sen kehon vakauttamisen kautta. Ja sitten kun mä oon oppinut vakauttamaan mun mielen päällä seisonnassa, niin se oppii pysymään vakaana myös silloin, kun arjessa sattuu ja tapahtuu. Eli se leviää sieltä asanaharjoittelusta muualle arkeen se ajatusmaailma. Jos mielen vakauttamisen harjoittelu sekä käsitasapainoilujen ja ylösalaisten asanoiden että muiden epähygienisten keinojen, kuten meditaation ja mantrojen avulla kutsuu sua,
niin käy tilaamassa mun maksuton harjoitusvideo osoitteesta voimajoogasta.fi. Se on suunnattu tehtäväksi työpäivän jälkeen, mutta sopii yhtä hyvin myös lomapäiviin. Moikka!